Bird Box-elokuvasta tuli pikaisesti muoti-ilmiö. Elokuva on vasta ilmestynyt Netflixissä ja siitä on jo tullut semmoinen hyvin katsottu ja viitattu elokuva. Se ruokki paitsi valtavan määrän katsojia, niin tuotti myös hengenvaarallisen meemin, jota Netflix varoittaa erikseen kokeilemasta. Tässä haasteessa kuljetaan silmät sidottuina ja tehdään erinäköisiä asioita arjessa ja elämässä. We are going on the trip now. It's going to be rough. Katsoin tämän elokuvan, kenties ei olisi pitänyt. Pintatarkastelutasoltaan elokuvan sanoma on yksinkertainen ja totuttu. Älä matkusta Sandra Bullockin näyttelemien hahmojen kanssa. Toisaalta elokuva opetti tärkeitä asioita siitäkin, miten verhot ovat talon tärkein turvallisuus- ja sisustuselementti. Juonellisesti elokuva paljastui Shyamalanin The Happeningiksi ilman puita. Tämä oli sinänsä pettymys, koska mainoskuvasto taas toi minulle hyvin voimakkaita mielikuvia 50 Shades of Greysi. Elokuva oli muutoin sisällöllisesti hyvin samantapainen kuin The Happening. Ja molempia elokuvia vaivaa se, että ne on idealtaan lupaavia. Ja toteutus on tehty semmoisella niin sanotusti korkealla tuotantoarvolla. Ja ne on selkeästi suunniteltuja. Ja vaikka toteutus ei ole missään mielessä suoraan mennyt pieleen, niin lopputulos jotenkin ei onnistu. Idea on lupaava ja elokuva vaikuttaa päällisin puolin kunnolla tehdyltä ja käsikirjoitetulta, mutta kuitenkin sen katsominen jättää jotenkin vajaaksi. Tämä kokonaisuus tekee tästä jotenkin jopa loukkaavan. Et mäkin olin hyvin pettynyt siitä, että nyt tässä oli tämmöinen kauheasti hypetetty elokuva ja sitten se ei ollutkaan oikeastaan kovin kummoinen. Siinä tietysti elokuvaa katsoessa saattaa syntyä muitakin pettymyksiä. Elokuva ei nimeä lapsia eikä kunnioita heidän sukupuoli-identiteettiään kutsumalla heitä naisoletetuksi ja miesoletetuksi, vaan tytöksi ja pojaksi. Joku varmasti voisi tällaistakin pahastumista nostaa, mutta itseäni kiinnostaa tosiaan enemmänkin se, että The Happening ja The Bird Box on epäonnistunut hyvin samoista syistä. The Happening ja Bird Box noudattaa tästä apokalyptisen elokuvan peruskaavaa. Aluksi on normaali tila, joka eskaloituu, ja sitten tämä eskalaatio on aluksi vähän silleen tuntematon, mutta se perusluonne selvitetään ja selitetään, ja sen jälkeen siirrytään selviytymisvaiheeseen, joka sitten joskus päättyy rauhalliseen turvapaikan löytämiseen ja joskus kuolemaan. Molemmissa elokuvissa esitetään myös tietysti selitys, että mikä johtaa tähän tämmöiseen itsemurha-aaltoon, mikä itse asiassa molemmissa elokuvissa tämä tärkeä apokalypsin lähde, ihmiset tappavat itseään. Mutta toisaalta molemmissa tapauksissa nämä selitykset voitaisiin ohittaa höpöttämisenä ja vahvistusharhan lähteenä. Ja molemmat elokuvat muuttaisivat tässä twistissä itse asiassa paremmaksi, etenkin The Happening, koska The Happeningissä tämä puuselitys johtaa turhimpiin kohtauksiin elokuvahistoriassa. Katsotaan, kun puitten oksat heiluu. Ja ne tarvitaan siihen, koska se käsikirjoitus sanoo, että ne puut on tärkeitä, mutta se olisi voitu muuttaa aika yksinkertaisella muutoksella. Ja The Happening olisi itse asiassa muuttunut ovelaksi elokuvaksi massahysteriasta ja ihmisten selitystarpeesta. The Bird Boxin maailma ei ihan vastaavalla tasolla paranisi, koska siinä ei ole tämmöistä samanlaista syvää ongelmaa, mutta se tekisi siitä paremman kauhuelokuvan. Se Bird Boxin ongelma vähän, että se taas lähentelee kauhuelokuvaa, se ei ihan onnistu semmoinen olemaan. Ja monissa kauhuelokuvissahan on nimittäin ongelmana se, että hirviön odottaminen on pahempaa kuin minkään hirviön näyttäminen. Ja tätä käytetään kauhuelokuvissa tosi paljon hyväksi. Se Bird Boxkin päätyy tähän. Siinä oli alunperäisessä suunnitelmassa se, että se hirviö olisi näytetty jossain kohdassa. Tai vähintään se representaatio olisi näytetty jossain kohdassa, mutta tämä on sitten päätetty jättää tekemättä. Tämä on erinomainen ratkaisu, koska tosi monet kauhuelokuvathan on käyttänyt sitä nimenomaan hyväkseen, että se hirviö, joka me kuvitellaan, on joka tapauksessa pahempi kuin se, mitä meille koskaan voidaan näyttää. Ja tätä käytetään tosi monessa kauhuelokuvassa tämmöisenä kauhun lähteenä, eli kaikki ei ole pelkästään sitä, että tulee sieltä se jumpscare niin sanotusti. Eli tämä on se vaihtoehtoinen tapa, eli ei rakennetakaan tämmöistä säikähtymiseen perustuvaa nopeata pelon tunnetta, vaan semmoinen kytevämpi, vähän semmoinen paranoiaa aikaansaava tunne. Semmoinen kauhu, mitä Stephen King on kuvannut, että kauhu on, kun rakennetaan semmoinen tilanne, jossa sä tunnet, että joku katsoo sua sun selän taakse,
ja on siellä selän takana vaanimassa sua, että sä katsot sinne sun selän taakse ja siellä ei olekaan mitään. The Bird Boxissa nämä hirviöt on itse asiassa kuvattu aika lähelle tuntemattoman ideaalia. Ne on selvästi hahmoja, jotka kulkee, niin vaatii jonkinnäköisen tilan, siis ne kulkee tilassa ja ajassa jotenkin, ne menee ympäriinsä ja ne pitää nähdä. No siis toisin sanoen jotain, joka joko lähettää jotain, mikä altistaa meidän silmät jollekin, tai sitten ne on ihan oikeasti jotain, jolla on ihan fyysinen hahmo. Ja ne on tappavia myöskin videon välityksellä lähetettynä kuvana ja muuta vastaavaa hienoa. Mutta elokuvassa niille ei anneta tarkempaa kuvausta tai muotoa. Niiden teoretisoidaan ottavan pahimpien pelkojen muodon. Ja nämä, jotka kuvaa tätä näin, on semmoisia, jotka ei ole nähneet sitä. Ja sitten niitä ihmisiä, jotka on nähnyt sen, niin niitä kuvaa se, että he on tappaneet itsensä. Paitsi tietysti sitten ne, jotka eivät ole ja kertovat, miten ihmeellinen ja ihana se näky on. Ja tällä tarkkuudella The Bird Boxin hirviö jää tosi hyvin auki. Eli hirviön näkemisen ja itsemurhan tekemisen konsepti on elokuvan tunnelman kannalta tärkeä, mutta tämän mekaniikan ulkopuolelle ei oikeastaan tarvitse tietää yhtään mitään, mitä ne hirviöt on, tai mitä ne oikeasti on, tai mitä niiden pitäisi olla, ja minkälaisia arvoja nämä vaikka esittää. Toki tämmöisiä voidaan rakentaa tähän. Ei ole tavallaan väliksi, että onko nämä hahmot demoneja, vai vaan William Prescottia turhan hyvin palvelleiden tottelevaisten, mutta autististen kummitusten haavoja. Ei ole myöskään väliksi, näkeekö ihminen pahimman pelkonsa, Platonin luolavertaustyyppisesti perimmäisen totuuden, vai The Bird Box-elokuvan. Lopputulos on ei vielä nähneille ihan sama joka tapauksessa. Sä haluat tehdä itsemurhan tämän näköhavainnon jälkeen. Itsemurhan konsepti tässä on oleellisen tärkeä, koska tässä tietysti tämä pääkauhu on nimenomaan se, että tämä hirviö ei tule ja teurasta sua, vaan se hirviö tulee, sä näet sen ja sen jälkeen sä teurastat itse itsesi, tai vielä pahempaa, sä et, ja sit sä saat niitä toisia tyyppejä. Ja tämä itsemurhan tekemisen ja tekemättä jättämisen konsepti on tässä elokuvassa todella oleellinen. Enkä suoraan sanoen tiedä toista elokuvaa, joka suhtautuisi itsemurhaan samalla tavalla. Tämä elokuvan hirviö on tavallaan voimaton. Se ei selvästi voi tehdä paljon mitään itse. Se voi suostutella ihmisiä erilaisilla äänillä. Se voi vaikuttaa heidän aistimaailmansa jotenkin. Mutta se ei esimerkiksi kykene raapimaan ohutta maalikerrosta auton ikkunoista. Se ei kykene nostamaan huopaa, jonka alla piilotellaan. Uhrit ei tule raadelluksi, vaan he tappaa itsensä, paitsi nämä mielisairaat, jotka pitää näkemästä. Elokuvasta saa aika vahvasti semmoisen vaikutelman, että hirviö ottaa hahmoja, jotka jotenkin heijastaa ihmisten menettämiä asioita. Eli siellä esimerkiksi se yksi itsemurhan tehnyt ennen itsemurhansa puhuu äidilleen ennen kuin kävelee kuolemansa. Ja myöhemmin me opitaan, että tämä äiti on kuollut jo aikoja sitten. Ja tämä elokuvan viesti onkin se, että kaikilla on tavallaan syitä kuolla. Yleensä jos joku kysyy, että kannattaisiko minun tehdä itsemurha, ei viestinä ole se, että jos ja vain jos et ole mielisairas. Mutta tämä vähän vihjaa tähän suuntaan tämä elokuva. Tämä on se maailma ja tunnelma, joka täällä hirviöllä luodaan. Ja tämä asetelma luodaan riippumatta siitä, että mitä nämä demonit oikeasti on. Näiden eksistentiaalinen merkitys on nimenomaan se, että jos sä näet sen hirviön, se antaa sulle syyn tappaa itse itsesi. Ja jos sä et vetoudu tämmöiseen itsemurhaimpulssiin, niin siinä vaiheessa sä olet mielisairas. Ja tässä elokuvassa onkin tosi monia tällaisia melodramaattisia kohtauksia, joissa tämän elokuvan sanoman kannalta tärkeää on esimerkiksi kuvata tämä Sandra Bullockin näyttelemä hahmo Mallory kylmänä ja etäisenä. Hänellä ei ole toivoa tulevaisuuteen tai syvää sitoutumista elämässä oikein mihinkään ihmisiin tai mihinkään muuhunkaan. Ja tämä elokuvan draama syvenee, kun hän ei nimeä lapsiaan ennen kuin vasta lopuksi siellä kaiken haasteen jälkeen ja jo turvapaikkaan päästyä. Ja tämä matka on tavallaan tämä tämmöinen muutosketju, missä tämä Mallory muuttuu tästä kylmästä ja etäisestä semmoiseksi rakastavaksi perheenäidiksi, joka sopii semmoisen normaaliin perhemuottiin, mitä meille opetetaan. Ja tämän muutoksen kannalta tärkeitä käänteitä on ne kohdat, joissa päätetään, että esimerkiksi yritetään löytää suunta ilman, että kukaan katsoo, joka oli alun perin se, että he pääsevät sinne turvapaikkaan, niin jonkun täytyy uhrautua. Eli tarvitaan joku, joka katsoo ja kertoo, että missä päin se on ennen kuin tappaa itsensä.
Ja sitten toinen tällainen yhtä merkityksellinen kohta on se, kun Mallory sitouttaa itsensä siihen, että huutaa niille hirviöille, että ne eivät veisi hänen lapsia. Toinen niistä on hänen biologinen ja toinen on ainoastaan sosiaalinen lapsensa, mutta perheen kannalta molemmat on tietysti arvokkaita konsepteja. Itseni viehättää se, että on mahdollista, että Mallory itse asiassa näkee sen hirviön ja että hänen etäisyytensä johtuu hänessä olevista suisidaalisista piirteistä. Ja tätä kautta tämä elokuva tarjoaisi vielä yhden tavan tehdä sen, mitä se tekee ihmisille. Eli elokuvassa on tosi monia heikkouksiksi nähtyjä asioita, jotka sitten onkin voimaksi ja avuksi. Eli tavallaan tavalliset ihmiset on kaikista vahviten uhattuina tämän hirviön alla. Mielisairaat kestää sen hirviön, mutta ne ei suhtaudu siihen välttämättä kauhean terveellä tavalla, eli hän menee ja paljastaa kaikkien ihmisten silmiä, että ne näkisivät sen hirviön. Mutta sokeat on onnistuneet luomaan itselleen turvasataman, ja sen ympärille on rakentunut kokonainen yhteiskunta. Kun taas normaalit ihmiset sekä näkee, että eivät kestä näkemäänsä, niin tässä on sitten tienä nimenomaan se ollut se ratkaisukeino, että jos sä et näe, niin siinä vaiheessa sun ei tarvii kestää sun näkemää, ja sitten toisaalta, jos sä olet hullu, niin sä kestät sen sun näkemään. Ja tämä elokuva vähän vihjaa siihen suuntaan, että on ihan mahdollista, että Mallory näkee itse asiassa tämän saman hirviön kuin hänen sisarensa. Toki tämä jättää semmoisia kohtauksia siihen, että on mahdollista, että hän katsoi toiseen suuntaan, mutta periaatteessa siinä on auki vähän semmoinen pieni tulkintamahdollisuus siihen, että se olisi itse asiassa nähnyt sen täsmälleen saman hirviön kuin mikä hänen sisarensa näki. Suisidaalisen ihmisen kyky eristäytyä ja tulla toimeen merkityskadon kanssa voisikin muuttua tätä kautta relevantiksi mahdollisuudeksi. Eli se, että hän on jo normaalielämässään suisidaalinen, hän ei ole tehnyt itsemurhaa, on tarjonnut hänelle jotain, jonka kanssa hän voi itse asiassa nähdä sen hirviön ja kestää sen. Ja tämmöistä viestiä suisidaalisuudesta ei ole koskaan missään toisessa elokuvassa annettu. Toki tämä tämänkin elokuvan kohdalla on vähän semmoinen mun päälle tuoma tulkinta, joka on vähän semmoinen, että se repsottaa kyllä kaikista kulmista, mutta mun mielestä tämä oli riittävän mielenkiintoinen esille tuotavaksi kuitenkin tässä yhteydessä. Tämä kaikki toimii mun mielestä ainakin paremmin kuin se, että ajattelisi Bird Boxin allegoriaksi uutisten seuraamiselle, mikä on tietysti sinänsä ymmärrettävä. Maailma näyttää meille jatkuvasti semmoisia asioita, mitä me pelätään tai me ei missään tapauksessa haluta nähdä, kuten esimerkiksi Laura Huhtasaari antamassa tutkimuseettisiä kannanottoja. Mutta ajatus siitä, että elokuva olisi perinteinen, jopa tylsyyteen asti perinteinen, jää silti auki. Tämä voisi olla ihan vaan perinteinen konservatiivinen tarina demoneista, jotka huijaa ihmisiä tekemään itsemurhan synnin, jotta heitä voisi piinata helvetissä pahantekijöinä ikuisesti. Ja näin tämä tämmöinen demoninen voima olisi nimenomaan saatanasta. Ja sitten toisaalta tähän voitaisiin sitten ympätä aika helposti se, että elämä ilman sosiaalisia suhteita ja rakkautta olisi merkityksetöntä ja ihminen olisi ikään kuin valmiiksi kuollut. Ja sitten kun ihminen uudelleen syntyy oikeaan elämään, niin hän löytää merkityksen muista ihmisistä ja lapsista ja perheestä ja moraalista. Ja sitä kautta tämä Bird Box voisi olla jopa allegoria siitä, että miten tällainen materialistinen ateistihahmo, jota tämä Sandra Bullock esittää, niin muuttuisi tällaiseksi elämänhaluiseksi ja sosiaalisesti hyväksyttäväksi, kristillisiä arvoja noudattavaksi hahmoksi. Periaatteessa tämä tulkinta jää aika vahvasti auki tästä elokuvasta. Do not take your blindfolds off. Do not.